Ollaan nyt lähdössä meidän mökille Vidablikkiin. Me ollaan mun siskon Veronikan kanssa suunniteltu yllätyssynttäreitä meidän yhteiselle ystävälle Mitchille. Jee, tulee kiva! Onnea! Nyt sä lopetat ton. Mä en ole nyt nukkunut oikeastaan koko viikolla, kun niin, kuin niin paljon nyt viikonlopuksi kaikkea muistettavaa. Ja sitten Janne tulee messiin ja kukaan oikein tiedä, että meillä on tässä nyt ollut jo jonkin aikaa suhde. Kannattaako tuota grilliä laittaa vielä lämpenemään? Ei varmaan vielä. Eikö me kuitenkin saunata eka? Ehdottomasti saunata eka. Vai mitä? Häh? Se on jotenkin ahdistavaa, kun sit mä en ole nähnyt pitkään aikaa Härdeä, Janne veljeä. Ui, miten hyvää. Natali, mene mun kanssa naimisiin. Me. Jonka kanssa mulla myös on ollut suhde, että se on aika vähän viina alle ja kysy sit siitä.